No niin, tässä on meidän Näytä. mun ja Hilpun slay-luisteluvideo. Ja me ollaan luistella. Voi helvetti! Mä en ihan saa luistella! Huomenna! Oi! Siis. Mitä? Kato! Mitä juoksua tämäkin on? Mitä? Oh. Tää on paras. Kuvat on. En mä usko. Voi helvetti. Niin, se on tommonen. Tuossako siihen mitään? Jos et se kuule mua! Tää ette voisi kommentoida, ei voi kertoa. Hihi. Joo. Me ollaan Ruusuvuoren koululla luistelemassa. No tässä menty Koska täällä on niin sleijää. Koska Rekolan koululla ei ole. Ei sillä niin, eikä me kentällä. tiedetä, onko se Leppäkorven koululla. Ei se ole ikinä ollut. No sitten ei ole. Koska mä olin 2 asialla. Mut joo, moikka! Postaan ehkä tänään muitakin noita Samerin Niiniä ja mitä tahansa videoita. Bye!